ja hyvän näköistä on Vehkosenkin meno. Hän voitti siis täällä oman alkueränsä, ajoi toiseksi nopeimman ajan, mutta tässä semifinaalissa on ollut hivenen vaikeuksia. Niitä ei ja varman päälle ja lähtee samalla viimeiselle kierrokselle. Hänen perässään tuleva kuljettaja numero 29 Yhdysvaltain Greg Canoy on jäänyt jo kierroksella, joten hän ei ole kamppailemassa jatkopaikasta. Ja komeasti loikkaava Pekka Vehkonen on edelleen kolmantena, ja kun 8 selviytyy suoraan finaaliin, ei hänellä pitäisi olla hätää, mikäli malttaa ajaa lopun varman päälle, säästää itseään sekä pyöräänsä. Traktor näin viimeistä kertaa ajoi läpi röykkysuoran, vielä tuo kaksoishyppyri ja siinä on jo varaa vilkutella yleisöllekin. Vielä yksi kaksoishyppyri ja näin maalivaatteen alle. Ensimmäisen semifinaalin voittaa Hollannin Pedro Traktor, toiseksi näin Mike Fisher, ja katsotaanpa onko Pekka Vehkonen säilyttänyt kolmostilansa. Kyllä on, nyt jo hieman rauhallisemmin Pekka semifinaalin maalissa näin kolmantena ja myös varma jatkoon menijä. Neljänneksi Michael Greg ja viidenneksi myös jatkoon Hollannin Dave Strivos. Näin valmistautuu toinen semifinaali. Jälleen mukana 17 kuskia, joista 8 nopeinta niin ikään suoraan finaaliin. Lähtöön 15 sekuntia ja siinä oli kuvissa tämän erän kenties vahvin suosikki, numero 30 Yhdysvaltain Ron Lesin. Hän voitti ensimmäisen Stadion Crossin MM-osakilpailunsa 5 vuotta sitten 18-vuotiaana. 5 sekuntia toinen erä on näin liikkeellä. Lesin siis numero 30. Ja hän on tuossa toisena kärjessä, numero 45, Veli-Petteri Seppälä, suomalaiskuljettaja, mutta näin sitten Lesin, jonka selässä on harhauttavasti numero 5, mutta pyörässä numero 30 ottaa hänelle tutun paikan, kärkipaikan. Lesin ajoi, kuten muistanette, alkuerien nopeimman ajan. 2 sekuntia Pekka Vehkosta nopeammin saman tien, kun siellä useampikin kuljettaja menettää pelinsä kaatumisen. Ja juuri hetken aikaa kärjessäkin ollut Veli-Petteri Seppälän peli on näin tässä semifinaalissa pelattu. Näin tulee kärki ensimmäistä kertaa maalivaatteen alle. Lesin sitten 17 Chris Young, Yhdysvallat 33. Stefan Evers, Belgia, joka Göteborgissa ajoi kakkoseksi. Hänen takanaan 19 Gary Mulligan, Yhdysvallat. Täällä on paljon amerikkalaiskuljettajia, sillä laji on lähtöisin Yhdysvalloista. Siellä se on perinteistä motocrossia suositumpia. Täällä stadionilla on kaikkiaan mukana 15 amerikkalaiskuljettajaa. Tuossa ensimmäisessä semifinaalissa Pekka Vehkonen oli siis kolmas ja siitä selviytyi finaaliin myös toinen suomalaiskuljettaja Janne Laukkanen, joka ajoi 8. Ja näin tullaan toista kertaa röykkysuoraa. Itse voitte päätellä, ketä siinä parhaiten ajolinjat löytää. Kärjessä edelleen Lesin, sitten 17 Chris Young ja 30 Stefan Evers, Belgia. 2 kierrosta näin kärkikuljettajilla täynnä. Toista semifinaalia on ajettu täyteen 8 kierrosta, kärjellä siis 2 kierrosta matkaa maaliin ja kärjessä taivaltavat lähes rintarinnan numero 30 Ron Lesin, 33 Belgian Stefan Evers. Mutta suomalaisittainkin mukavaa kerrottavaa tässä on, sillä numero 11 juuri nyt maalivaatteen alla toiseksi viimeiselle kierrokselle lähtevä Kurt Ljungqvist sekä numero 40 Arto Panttila ja 49 Petteri Kytölä ovat niin ikään tällä hetkellä 8 parhaan joukossa ajamassa itselleen loppukilpailupaikkaa. Mutta tässä kärkikaksikko Lesin, Evers
jotka niin semifinaalia kuin ajetaankin ottavat kyllä tosissaan toisistaan mittaa. Maalin kohdalla, eli juuri nyt miehillä on tasan yksi kierros matkaa jäljellä. Ja katsotaanpa kuinka pitkä tuo ero on seuraaviin kuljettajiin. Tämä mies on jäänyt jo kierroksella, mutta sitten seuraava keltapyöräinen numero 17, Chris Young, on tällä hetkellä kolmantena ja hänen jälkeensä pitäisi kuviin tulla sitten Kurt Ljungqvistin, ja siinä Ljungqvist myös tulee erittäin hienosti. Kurre ajaa, on tällä hetkellä neljäntenä ja hänen takanaan 19 Kerry Mulligan ja 40 Suomen Arto Panttila, joka on myös menossa finaaliin. Kun kärki on taivaltanut jo pitkän matkaa viimeistä kierrosta, tästäkin edestä siis 8 parasta suoraan finaaliin, ja heistä ensimmäisenä loppukilpailupaikkansa 10 ajetun kierroksen jälkeen varmistaa MM-pisteissä kolmantena oleva Yhdysvaltain Ron Lesin, jolla on siinä aikaa tuulettaa noin 10 000 paikalle saapuneelle stadionin katsolijallekin. Näin Lesin on saanut urakkansa päätökseen, mutta minne on pudonnut Stefan Everts? Hänellä on viimeisellä kierroksella ollut vaikeuksia, nyt Everts tulee kuitenkin kakkosena maaliin. Kolmantena Chris Young ja neljäntenä loppukilpailupaikan varmistaa Kurt Ljungqvist. Ja finaaliin tästä ajavat suoraan myös Suomen Arto Panttila maalissa. Näin numerolla 40, niin ikään numero 19 Kerry Mulligan. Näin on toinen semifinaali ja jatkoon pääsijät selvillä. Ronnie, you just win your semi. What do you think your possibility in the final? Well, I think I have a very good shot at winning the final tonight. You know, there's a lot of riders out there going very fast, but I feel like I can take the win. You have a rent the bike here. Is that working okay? Yeah, my bike is working very well. We have done some you know, modifications to the suspension to set it up for me, and that's about it. It's basically a stock bike, and it's working very well. The Kawasaki's are very good this year. What about this track here in Helsinki Olympic Stadium? Is this like your Supercross tracks there in USA? It's a little bit smaller than most of our tracks in America, but it has a lot of technical jumps. It's kind of rutted like some of our American tracks, so I think that it suits me very well. Good. Very good luck to final. Thank you. Toisen semifinaalin voittoon ajanut Lesin toteaa, että hän uskoo itsellään olevan hyvät mahdollisuudet myös finaalin voittoon. Mies ajaa täällä vuokrapyörällä. Säädöt ovat osuneet ilmeisesti kohdalleen, koska Lesinin mukaan pyörä toimii moitteettomasti. Olympiastadionin rataa hän pitää hieman pienempänä kuin vastaavia stadionratoja Yhdysvalloissa, mutta koska rata on tekninen, Lesin kertoo sen sopivan hänelle kuljettajana hyvin.